Tuossa porukkaa muutama talvi sitten. Viime talvena eihän se nyt kukaan edes kuollut. No, mutta ei niinkään niin paljon tappaneet nuo sankarit tuolla noin. Joka tapauksessa tässä vaiheessa rupesin pohtimaan sitä, että kohta varmaan voisi iskeä kimppuun. Täällä takarivissä taisi unohtua probeen rakentaminen, mutta eipä se mitään. Olen ekonomisesti ihan hyvin vahvoilla joka tapauksessa. Tässä baseissa ihan kiva saturaatio. Täällä vähän liiankin hyvä. Ja vähän lisää unitien rakennustehoa. 2 robobeita siinä vaiheessa, jos on 3 basea, niin yhdellä ei todellakaan tee mitään. Melkein voisi olla 3:skin. Ja gatewaytä huomattavasti lisää, koska nyt tuli selvästi unohtunut tämmönen perusjuttu, että rakennetaan unittien tuotantolaitoksia, koska niille tätä mineraaleja saadaan nopeasti tuhlattua. No sitten Warpressille kannattaa monesti siirtyä vähän tonne taustammalle ja mahdollisesti varpata muutamat charlotit ja ottaa ne uudestaan sisään ja siirtyä tänne takalinnoihin, koska se on aina mukava lisävaranto taisteluissa, että pystyt rankasemaan yllättäen vastustajan kimppuun. No, tänne kaveri sentään päätti rakentaa näitä missile-turretteja, mutta tämä toinen base on edelleen auttamattomasti ilman niitä, vaikka tässä vaiheessa olisi erittäin hyvä juttu rakentaa tuonne edes joku turretti puolustamaan. Minäpä hieman map controlia harrastin tuolla tommosilla pyloneilla, en tiedä onko siitä mitään hyötyä, tuskinpa on. Ja nyt armeijani rupeaa tässä valmistautumaan liikekannalle panoon, koska kaverilla on supleja 73, en tiedä mitä se on tehnyt. Mä oon ihan ylivoimaisesti johdossa, mutta en tietysti ole pelintilaisessa aivan niin varma, että mikä tilanne on ja miltä maailma näyttää taas tänään. Joka tapauksessa vähitellen olen itse hionut taktiikoitani ja en taatusti ole mikään ekspertti, enkä sen kummosempi kuin varmasti moni muukaan, mutta jotenkin sieltä pronssista on vähitellen tänne platinaan noustu ja silloin tällöin Diamond-tason pelaajiakin tullut vastaan ja niitäkin välillä voitettu. Mutta tosiaan mulla on kaiken kaikkiaan noin 150 peliä, mitähän niitä on. Eli suhteellisen vähän siihen nähden, että peli on kuitenkin ollut olemassa jo aika pitkään. Mikä kertoo vain siitä, että on hyvin vähän aikaa, mutta toisaalta jos yrittää keskittyä siihen pelin parantamiseen, niin se ei välttämättä vaadi sitä, että tarvii pelata miljoonaa peliä yhtä aikaa. Toisaalta se olisi helpompaa, silloin se olisi paremmin tuntumaa ja sitten toisaalta kohtaisi useammanlaisia pelintilanteita jatkuvasti, mikä sitten taas seuraavassa pelissä yleensä auttaa niihin taistelutilanteisiin valmistautumista. No, mutta tässä vaiheessa tajuan, että okei, kaveri ei selvästikään tee yhtään mitään, ja mulla rupeaa armeija sen verran massiivinen, että nyt on paras liikekannalle paljon aika, ja mikä parasta, kun tässä vaiheessa droppaa tänne naapurin sivustaan unitteja, niin se saa sen koko armeijan liikkeelle, mikä tarkoittaa sitä, että minä voin tässä main-armeijallani iskeä suoraan selustaan, sen sijaan, että joutuisin murtautumaan tästä muudesta läpi. Eli tässä ei ole suinkaan tarkoitus tuolla dropilla aiheuttaa sitä, että tapettaisiin SCVtä, vaan saatiin tää armeija liikkeelle, mikä sitten mahdollisti itselleni sen, että pääsin tänne pistämään naamariin kaveria kiltisti. Ja siinä vaiheessa voi Power Prismin siirtää myös tänne sivustaan ja lähteä liikkumaan pääbeissiä vastaan. Minä ajattelin, että täällä on enemmän puolustusta, mutta eihän täällä mitään ollut. Ja näin on saanut semmoinen 2 rintahyökkäyksen aikaiseksi myös tänne vastustajan joukkoihin. Ja siinä se luovutus tuli. No niin, tässä oli tämmönen pieni ensimmäinen peliselostus ja paskajauhanan ABC. Tässä ei ole mitään ABCtä käyty mistään läpi. Upgradeja kannattaa harrastaa peleissä. Ja nyt itselleni ehkä vähän jäi vajaaksi 2 ja 1 tuli 2 ja 1. No joka tapauksessa huomasitte kyllä mistä oli kyse. No niin, tämä on tämmöinen ensimmäinen juttu. Ajattelin, että paras ehkä ensimmäisellä kerralla näyttää peli, jossa voitan, koska jos häviäisin kaikissa peleissä, niin eihän kukaan ikinä luottaisi siihen, niin että osaan mitään. En oikeasti osaakaan, mutta yritän vakavissani huijata teitä luulemaan, että jostakin on kyse. No niin, kiitoksia tästä, rakkaat nörtit.
Katsellaan seuraavalla kerralla jonkunnäköisiä muita pelejä. Tohtori Evolutio kiittää ja kuittaa. Moro!